No niin, ja tervetuloa tänne Happy Wheelsin maailmaan. Pelataan vähän jotain taas tälleen pikkasen. Alright. Täällä on GateRow123 pistänyt kommenttiin, että pelaapa semmoista peliä kuin uutta karttaa. Että tästä ollaan ihan sen nikillä. GateRow123. GateRow. Alright. Kumpikaan näissä se on? Se on varmaan tämmönen. Play now. Okei. Okay. Tää on ihan easy. Mennään vaan tälleen vaan pyöritään ympäri, sit hypätään tosta noin. Oho, siellä on tämmönen hirveä este juttu. Hui, sieltä tuli eka este hoidettu. Sinne meni meidän jutut. Pompataan tosta tonne vaan. Menepä sinne vaan. Ei mitään hätää. Ja kun mene vaan sinne noin. Oho! Mitä sillä ukeli kävi? Se vaan räjäytti päänsä. Minä en jaksa enää. Ai se haittaa. No niin. Tuuppa sieltä. No, sitten jos pistä päätä sinne. Sitten mennään tuohon reunaan silleen. Oh, sieltä tulee ansa. Tai siellä on ansa. Me sille ihan pikkasen eteenpäin. Ihan sille vähän vaan. Ei minä uskolla. Kukku. Ahaa! Sieltä yritti tulla. Nyt mennään tälleen, kattokas. Piu! Ouch! Hui hitto. Hullu jousi tuli sieltä. Vai mikä tuommoinen hässäkkä? Mennään tästä vaan näin. Tulepa tänne. Mene siitä. Noin. Alright. Noin, sieltä meni melkein pää irti. Oho. Vähän taaksepäin, sit mennään eteenpäin. Ei minäkään mennä eteenpäin. Siitä vaan, mene sinne, pyörää yli. Noin, nätisti meni. Sit tota... Tää onkin vähän jännempi. Tota, jos mä hyppään tässä täysin, niin me ollaan katossakin. Sit pitää pitää semmonen... Kikka 500. Okei, sieltä tuli ensimmäinen. Sitten mennään. Oi hitto, melkein lähti rinta lasta. Vai pitäis tosta joo, jos pompas tosta seinän kautta silleen ympäri. Siksi tää lähtee kuin ohjuskot. Kuu. Ollaan niinku kuu-ukko sit siellä. Piuu! Ai vitsi, melkein onnistu. Ei haittaa. Kokeillaan tästä peluista. Mä pesin vähän sen taaksepäin. Noin. Mä tässä niinku... Tchuu! Noin. No, ei se nyt hirveesti onnistu tolle. Jos ei mennä se... Mepä eteenpäin. Mene eteenpäin. Ei ku eteenpäin. Siitä vaan joo. Tinne niin. Noin. Se yritti tappaa meitsi. Joo. Vedetään kuperkeikkaa eteenpäin. Onko noin pehmustettu? Noi seinät, noi punaiset. Katsotaan. Sinne vaan. Mene vaan. Ihan rohkeasti. Ei mitään hätää. Noi. Ouch! Tupla lävistys. Double penetration. Oho. Kyllä. Siitä mennään. Mun juttu. Jumat, suikko, ollaan oi, perskeles. Juman kautta niin hyvin meni ja sit kuoltiin. No, näin se menee. Mitä se nyt tekee? No vedetään kuperkeikkaa taas. Noi. Mennään vai? Oi, pää räjähti. Voihan shit. No niin, siihen sit roikkumaan tolleen pikkasen kivasti. Vedetään sit tosta tolleen noin, sit mennään tästä tälleen näin, takaperi ympäri ja... Käydään tervehtiin tossa vähän tollasta noin, se on hoidettu tuo. Se yksi, oh! Hullu ukko! Sitä ei niinku kinosta taas. Nyt jos menis siihen...
Vittja! Ihmemies MacGyver! Jumatsuika! Siihen jäi ukkelikökki. No niin. Melkein jäi pää tonne matkan varrella, mutta ei saa, että... Sit tota... Sinne lees kypärä. Jos menisit vaikka sinne ylös. Silleen niinku näin. Pijuu! Sit mennään näin. Päätä naamaa sinne niin pikkasin noin. Hei joo, joku sanoi, että C-stä tapahtui jotain. Nyt ei tapahtunut mitään. Pitää varmaan olla tota... Tommonen... Toinen ukkeli tässä. Menepä sinne. Ei minä mene. Mitäs tää nyt ukkeli säätää, kun ei pääse enää tosta tonne noin... Menee sinne niin. Mut et mene siihen piikkiin. Huh! Mennään silleen varovasti. Mennään tossa niinku pajuu, noin ja pää räjähti. Menepä vaan sinne, mutta älä mene siihen taas siihen piikkiin. Noin, mentiin siitä niin näin, mennään tänne näin. Sitten onkin tää seuraava kohtaus. Mene vaan ihan rohkeasti. Ei sinne ylös! Hullu mies, mennä sinne pihalle. Nice! Päästiin tänne. Ei, fakki, tuolla jotain piikkejä. Mitenkä korkealle tässä uskotaan hyppää? Tämä vähän takapakki. Aha, nyt lähti pää. No voi, fakki. No. No, ja sit mennään vaan piu sinne niin ja piu päätä tohon kattoon ja mennään piu sinne. Oi, no, ja se tuli jutskiin nassuja sillä. Kokeillaan vielä kaksi kertaa. Sit kaksi kertaa. Sit luovutetaan. No menepä nyt siitä. Oi, se jää nyt vähän ikävään paikkaan. Ehkä se ei minua haittaa. No kyllä se vähän haittaa. Ouch, lävisti! Hullu juttu tuli sieltä taas. Noin, tosta vaan mennään. Sitten mennään. Noin, uppista keikkaa. Joo, oli ihan hyvä. Hyvä tota, leveli. Vähän liikaa vaikea meitsille. Kokeillaan niinku toinen kerta, kun... Tota noin. Toinen kerta, kun ollaan vähän parempia tässä pelissä. Joo, sit tuli tommonen kun... Trippy Troll Traps tai jotain. Huutomerkki. Ei, maps kuin traps. No levels. What the fuck? Trippy. Se oli trippy. Trippy. Troll. Miksi ei kirjoitaisi mitään? No ei nyt löy. Kokeillaan. Level name on joo. Pelkällä trollilla. Varmaan löytyy ei mitään. What? Miksi ei löydy? Ah oh, joo. Pistetään tuohon. Everybody. Jokohan löytyisi. Vähän voi lataa taas joku 5 tuntia tälleen pikkasen leikisti kivasti. No ei löydy. Miksi ei löydy? En tiedä. Hetkinen, joo. Mikähän se yksi oli? Katsotaan sitä kommenteista. Okei. Tämmönen kenttä kun... Lusikka pelailee. Samperin Seppo tehnyt. Pistetään. Play now ja katsotaan mitä käy. Otetaan tota tommonen niinku... Otetaan
Segway, man. Hui saatana, paukahti saman tien, what the fuck. Hullu meininki. Ah, joo, kuoltiin siihen. What? Jumakata. Paukkuja sillain. Nice. Okei, koko ajan taas uudestaan. Räjähti. Eka vihäis pantti chetaa. Noniin, sinne meni kädet. Alright. What the fuck is happening? Boksia chetaa ja sit mennään näin. Otetaan sit käsiä. Miekat meni sinne, niin olla vielä elossa. Otapa sit miekka. En minä osa. Noniin, sinne meni vatsalaukkuun, räjähti ja tälleen. What? You will die. No, sieltä vähän vaikuttaa. Hui, paukkuu kyllä ihan hirvittävän kovaa. Ai niin, zeta piti painaa, joo. Hui, nyt tuli miekkaa naamaa. Ei haittaa. Hyvin paukkuu. Noniin, sinne mennään. Joo. Selkäranka näkyy sit kivasta päästä reippuun. Saatiin miekkaa liikkeelle, vähän siistiin. Yksi miekka vielä. Sinne lesukka. Alright. Voitettiin. Yes, sir. Alright. Oli aika räjähtävä kartta. Nice. No huh. Räjähtävää toimintaa. Cool. Voisiko tää jotain muuta? Totta noin. No ei tässä ollut kuin toi Trippy Troll Maps. Map kuin Traps. Jeps. Mitäs noissa muissa on? Onko niihin tullut mitään? Missäs on mun tuolla noin Happy Wheels? Kypä. Pistään volumet kiinni noin. Huh. Sustin piebr. Ei siellä ollut mitään. Katsotaan, jos me löytäisin sen Super Marion täältä nyt. 64. Noni, nyt löytyi hirveästi. Mikähän se tää tois? En tiedä, pistää ratenkin mukaan. Rating. Tosta noin. Biu. Kirby demo. En löydy oikein Super Mario 64. Pelasinko mä ton Minecraft Adventuresin? Vai oliko se ku toinen? En tiedä, mutta vedetään Kirby demo tollei noin, katsotaan mitä tapahtuu. Pa. Press space. Okei. Okay. Mitä tää tapahtuu? Noniin, nyt mennään. Piu. Oh shit. Mennä pois edestä. Kiitos. Päästäkö me tonne? Me eteenpäin. Laitan nyt sinne. Hirveä mies. Mitä? What? What the fuck happened? En tiedä. Mennäänpä sinne. Mitäs tää sanoo? Kontrollia. Okei. Kontrollilla vedetään suuttiin. Noin. Mitäs tää lukee? Okei. Shoot star into the hole. Sinne niin, nyt taukis. Very nice, kiitos. Ja voitettiin. Pippidi, oh shit, mene pois. Alright, oli kyllä hieno. Nice, exit menu. Stop this. Play now. Otetaan toi ukkeli tällä kertaa. Yksi pause, raid 5, restart, kill GB. Justin Bieber. Baby, ah. Alright. Jaa, mitkä me tapataan tää? Minä en tiedä. No pyöritään tää sit silleen. Onks täällä jossain pommi? Ei oo, painetaan tota C-tä. X, passe, cheda, duudia, duuda, duuda, duuda. Zeta, lähtiin karkuun. Hei hoi. Noniin, perskeleen. Okei, en mä taju. Pistää exitti. Free fall. Kokeillaan sitä. Okei.
Panta Zeta. Ei parata mitään muuta. Mennään vaan. No, nyt pitää painaa vähän muutakin. Mennään tuonne alas johonkin päin. Siitä vaan läpi tolle ja pää edellä näin alaspäin. Normaali meininki. Hyvää meininkiä. Mennään tosta tolleen piu perse edellä alaspäin. Mennään tosta noin pää edellä. Palloja on siinä, niin mennään tosta välistä ja jalka jäi sinne. No, mennään sitten tänne näin. Vähän punnerretaan, noin pikkasen mentiin, noin hienosti mennään alas, siinä on meidän jalka, kivasti meni kypäräkin tonne alaspäin, nyt mennään hirveellä sykkeellä jonnekin päin. Nää on vähän pienempiä tommosia poltseja nyt, amazing, oh shit, oh crap, nyt jäätin siihen, aika lähellä otin. Kädet ilmaa, jee! Yeah! No, alright, that was nice. Epic Spike Jumpi. Otetaan sinne ukkeli. Vaan mennään. Tänne näin. Sit vaan voitettiin. Vietnamiin päästiin. Kokeillaan suuresta. Tässä pitää vaan mennä silleen tosi hitaasti. Niinku näin. Nyt voitetaan. Ei mitään hätää, kuulkaas vähän. Noin, kyllä. Vanha tekijä oli siinä niin. Siihen luki jotain, en tiedä. Hammer time. Ois tämä. Ah, nyt mennään ufolla. Ota. Nyt mennään täysin. Mitähän tässä tapahtuu? No, no en mä tiedä. Tää on niinku sledgehammer. No, ihan jees. Tää on ihan mukavaa. Sinne jäi joulupukki ja ukkelit meni sinne niin ja siinä joku varoituskyltti. Mitenköhän tää tota... No ei mitään. No mennään eteenpäin. Tää on tämmönen niinku... katujyrätyyli. Siivotaan katuja. Okei, en mä taju. Mennään eteenpäin. Pelataan vielä yksi ja sit tota... Kohdellaan tota PewDiePie Free Fallia. You fucking disgrace. Okei, nyt saatan lähteä karkuun. JB. Mennään tänne. Sitten mennään tonne. Rafael on siellä, niin... Rafaelin enkeli, mennään tänne näin. Piu, pau, pau. Sitten mennään... No, siitä vähän tänne. No, mennäpä sinne. Kivasti mennään, kun mato täällä näin. No, menepä sinne. Siitä välistä. Kivasti menee. Sinne niin. Tosta välistä tänne näin, mennään donne noin, tos täät mennään vähän näin. Nyt tuli taas piikki Anso ja ei mennä siihen, mennään tästä siitä välistä noin. Oli helppo. Ei mitään vaikeuksia. Alright. Joo, jätetään tää episode tähän näin ja sitten jatketaan seuraavassa jaksossa, katsotaan mitä saadaan siellä aikaan ja tälleen siististi. Alright, nähdään siellä päin, morra morra.